Profit verkaufen sein Platz da und hat sein Hund Riesenhunde hatte. Schöne Hunde, aber riesen. Weißt du wie Pferde? Sanotaanko kehdot kohtaan, niin jonkun on pakko silloin ensimmäinen. Kyllä sanoin, että kyllä muuta jo niin hiljaa. Mäkään ajanut mielestäni lujaa mutta tasaisesti silleen, että yritin niin vähän oikeastaan pidätelläkin vielä, kun eka kilpailu 2 koiralle, ne ei ole eläissään ollut vielä nuo nuoret pojat. Ja ei voi oikeastaan valittaa, se on ihan tasasta semmoista retkeilyä, tai se pitkän matkan vauhtia oikeastaan. Se on mielenkiintoista katsoa tuo toinen lenkki, että meneekö se samaan aikaan vai putoako aikaa. Edellisen kerran kun mä ajoin täällä 2 kertaa tai 4, niin toisella kerroksella mä ajoin lujempaa. Oi, tämä on aina yhtä mielenkiintoista täällä Lieksassa. Ihanhan se oli, on se ollut huonompikin. Et ihan ei meillä ollut mitään ongelmia. Aivan hiki tuli. 40 meni ihan hyvin, sitten ne vähän niinku päsähti. Sitten tultiin loppuaika hissuksiin, mutta loppuun asti päästiin ihan hyvin. Hyvät oli 3 otsalampua, 2 oli ensimmäistä sököitti ja 3 toi. Tämmönen pikkuinen turistilamppu, no onneksi on hyvä. Koirat on sen näköisiä, kun ei olisi mitään tehnyt.